Ensireaktio jotenkin on, mä en tiedä mikä siinä on, että ihmiseen on rakennettu semmoinen, että ensin pitää vähän vastustaa ja sitten pitää niinku hitaasti lämmetä. Muutenkin huomaa, että kaikki mikä on vähänkään uutta, niin se on aina tosi mielipiteitä jakavaa. Mut mä tiedän, että täällä Suomessa meillä on selkeästi kyky lämmetä asioille. Haluaisin pitää palopuheen vaan pyyteettömästä rakkaudesta. Se on ollut mulle koko elämäni niin vieras termi, koska se on semmoinen rakkauden muoto, mitä ihminen, tai minä ainakin, mutta mä oon kyllä nähnyt, että aika moni, se on semmoinen rakkauden muoto, mitä pelkää ihminen kaikkein eniten. Se on jotain niin, siis kun me kasvetaan tänne elämään ikään kuin ymmärtää, että se rakkaus pitää ansaita. Mä en tiedä mikä siinä on, että ihmiseen on rakennettu semmoinen, että ensin pitää vähän vastustaa ja sitten pitää niinku hitaasti lämmetä. Huomaa, että kaikki mikä on vähänkään uutta, niin se on aina tosi mielipiteitä jakavaa. Mut mä tiedän, että täällä Suomessa meillä on selkeästi kyky lämmetä asioille.